Voi helveti, helvetti. Mä en ole vieläkään tästä saanut ilmoitusvideoa ulos. Ja mulla on muutenkin videoita rästis. Ei vi... Ja tervetuloa kaikille kansalaisille. Minä olen JM. Ja tosiaan, kuten varmaan osasitte videon nimestäkin lukaista, niin meikäläinenkin osallistuu tuonne Helsingin messukeskuksella pidettävään Tupecon 2019 tapahtumaan perjantaina ja lauantaina 16-17. elokuuta. Meikäläisille ei ole sinne hirveästi ohjelmaa järkätty, tai mä oon ollut vaan liian laiska hakeakseni sitä ihan varmaan hyväkin, että mä en liikaa stressannut, että ehinkö mä tehdä kaikkea ja jaksonko mä olla kaikessa mukana. Meikäläistä pääsee he perjantaina haastamaan 3:30 Overwatchiin katsojien ominaisuudessa ja 5:30 on sitten meet and greet tuolla pelialueen meet and greet alueella joidenkin täysin mulle vieraiden ihmisten kanssa. Yksi taisi olla Fortnite jonne. Mutta lauantaina taas toisaalta olen täysin teidän käytettävissänne koko päivän. Tai ainakin valtaosa siitä. Mun täytyy kuitenkin ennen 8 päästä lähtemään kohti Jyväskylää sitten taas sieltä Helsingin suunnalta. Mikä tarkoittaa sitä, että mun pitää lähteä tapahtumapaikaltakin vähän aiemmin. Valtaosan ajasta mä tulen todennäköisesti hengaamaan Hartikaisen Samin, Apromanin, Kimin, Pierren ja Klemiksen kanssa, ja jos sinne nyt muitakin tupettajia sattuu meidän lössiin lyöttäytyy mukaan tai tulloo vaiheltuu kuulumisiin, niin mua varmaan näkee sitten siellä muutenkin. Onneksi sitä tapahtuma-aluetta on sen verran pienennetty, että se ei niinkään niin kuin, että meikäläinen on ehkä mahdollisesti jopa helpompi löytää sieltä paikan päältä, varsinkin kun meikä liikuskelee tietenkin matkamuistomyymälän tuotteiden puvustamana. Meikäläisellä on Ossit-paita todennäköisesti molempina päivinä mukana. Jos ei ole, niin toisena päivänä mulla on jotain kanavan toimintaan liittyvää materiaalia päällä, joten kannattaa tsekata vaikka, sanotaan, Instagrami siltä varalta. Mä varmaan Instaan tuun poppaamaan tapahtumaan ajaa enemmän kuvia, että tiedätte missä mä huitelen. Koska meikäläistä saa tulla meet and greetien ulkopuolellakin tapaamaan, juttelemaan vähän asioista, ottamaan, pyytämään selfieä, pelailemaan. Ja pelailemaan ihan silläkin, että meikäläinen ottaa mukaan meikäläisen Nintendo Switchin peleineen sekä Binding of Isaac Four Souls -korttipelin, jonka kanssa me voidaan vetäytyä vaikka jonnekin semmoiseen sopivaan rauhalliseen nurkkaan pelailemaan, että katsotaan, että kuinka moni pääsee sitten siinäkin vähän niinku voitolle meikäläisestä. Niin ja by the way, mä en tuu todellakaan ole tosissaan Overwatchissa teitä vastaan, että älkää sit ihmetelkö, jos mä oon ihan sikapaska siinä. Mikäli aiotte tulla, mutta teillä ei ole lippua, niin kannattaa hommata se lippu kyllä niinku ihan hyvissä ajoin, eli nyt varmaan ihan viimeistään tän videon julkaisuhetkellä, tai jotain sinne päin. Kannattaa hommata lippu, ja myö tullaan näkemään sitten siellä Tupeconin puolella. Ja tämän Tupeconin myötä meikäläisellä myös hiljenee muut mediat, eli meikäläinen ei ole muun muassa välttämättä Discordissa niin helposti tavoitettavissa, enkä oo sitten myöskään striimaamassa niinä päivinä koskaan, mitä mä pystyn striimaamaan Twitchin puolella tien päältä. Mä kyllä hommasin uuden puhelimen, että pystyisin tavallaan periaatteessa striimaamaan myös Twitchin Tupeconista. Muutenkin ehkä silleen nyt tässä vaiheessa pakko sanoa, että sori, että meikäläisen kanava on ollut varsinkin näin loppukesästä hyvin hiljainen. Mä oon enemmän siirtänyt mun varoja tuonne Twitchin puolelle, kun striimaaminen on niin paljon helpompaa kuin videoiden tekeminen. Varsinkin kun miettii, että mä tykkään editoida videoita vähän liiankin pitkään, niin sit niissä menee aikaa. Ja sitten mä teen kaikkea muuta, kuten pelaan Overwatch-joukkueessa ja näin poispäin, niin se vie vähän niinku aikaa. Mä en ehdi tehdä videoita niin paljon, anteeksi. Mä yritän korvata se teille tässä nyt, kun mulla on lopputyötkin ja on nyt työtön sisällöntuottaja, niin ehkä me saadaan nyt taas uutta vauhtia tähän hommaan, että meikäläistä voisi tulla jopa osa-aikainen tubettaja ja striimaaja. Paskan marjat musta sellaista tulee, mutta aina on toivossa kiva elää. Ihan vastasinkin varalle, jos meikäläisestä ei kuulu paljon mitään YouTuben puolella edes yhteisövälilehellä, niin kannattaa ihan käydä tsekkaamassa meikäläisen striimit Twitchissä ja sekä Twitterissä seurata, niin pysytte ehkä parhaiten kärryillä minun tekemisistä ja sanomisista, niin sitten te ette ole niin ihmeissänne, jos joku video saattaa vaikka myöhästyä tai jotain vastaavaa, tai että joku, tiedätte, että joku video on nyt sitten tulossa, että kannattaa odottaa ja näin. Mutta en mä oikeastaan muuta jaksa. Ehkä mä en selittele, ehkä mä nyt pistän tämän videon pakettiin ja sitten lähden tekemään muita videoita, että me saadaan niitä rästivideoitakin vähän niinku pihalle, koska mulla on vieläkin Overwatch Season 16 paska tekemättä, ei vittu!